Miksi toi tulee takas? Se on... Kuvittele, että Onks toi se? Se. Toi oli täällä eilenkin. Hei, missä sun laukku on? Se sun laukku! Hei, oliks täällä ketään? Mihin toi tyyppi oikein lähti? Sehän oli just äsken. Hei se... Hei, mitä me tehdään? Täällä on oikeesti joku meidän lisäksi. Kuka ihme on täällä meillä hautausmaalla? Toi tyyppi on oikeasti varmasti vaarallinen. Hei, kato, täällä on kaivo. Hei vitsit, oikeesti. Luuletko, että tuolla kaivossa olisi jotain? Siellä olisi vaikka se murhatun tytön ruumis.